Morjens. Tervetuloa Metalliluolan videohaastattelun pariin. Minun nimeni on Janne Lesonen. Tänään haastattelen porilaista rock'n'roll-yhtyettä Serpico ja heidän laulajaa V. Duoria sekä rumpalia Jani Serpicoa. Keskustelemme uudesta levystä, porilaisuudesta, unelmista ja maailman valloittamisesta. Ei muuta kuin nauttikaa. Tästä. Got it. No niin, nyt se siis nauhoittaa, kyllä. No niin, hei, tervetuloa Serpicon jäbät. Lähdetään siitä liikkeelle, että voisitte esitellä, että ketä sitten olette. Mä oon tosiaan Janne ja olen nyt teidän Metalliluolan haastattelijani. Sitten olisi teidän vuoro. All right, mä oon Jani. Serpicon rumpali. Ja mä oon V. Dour, tai lausutaan V. Dour, ja liidilaulaja, säveltäjä, sanottaja. Mm. No niin, nyt tiedetään meidän nämä paikkamme, niin lähdetään sitten ihan semmoisella suureellisella kysymyksellä liikkeelle, että mikä on Serpicon missio tässä maailmassa? Levittää rock'n'rolli hyvää sanomaa. Tehdä helvetin hyvää rock'n'rollia. Esittää sitä ihmisiä. Kyllä, kyllä. No niin, se on. Se on no se paras. Sitä paremmin. No ei, ei kyllä voi. Kyllä, teiltä on nyt tullut tämä teidän kolmas levy The Chosen Four. Niin mikä olisi homma sen suhteen? Miten sitten itse sitä lähti sitten niin kuin avaamaan ihmisille, kuka ei välttämättä sitä ole kuunnellut. Itse sen tänään kyllä jo kertaalle on nyt kuunnellut, että itsellä on nyt vähän haisua, mutta että jos täytyisi sillä lailla baarissa jollekin lähteä selittelemään, niin miten avaisitte? Me ollaan kovaa rock'n'rollia ja tehdään niitä asioita, mitä meidän esikuvat on tehnyt ja toivottavasti paremmin. Joo, pyritään tekemään omalaista musiikkia. Iso respekti tietysti, jos noin me esikuvia kohtaan, mutta niin omalaista musiikkia, rock and rollia tietysti just ehkä tuommoista raskaampaa hard rockia hiukan siinä päin, semmoista se niin kuin voisi olla ehkä genressäänsä. Tehdään se, niin kuin ollaan äänitetty se esimerkiksi vähän erilaisia kuin noin muut tämän hetken bändit, että ollaan tehty se täysin analogisesti ja tuotanto on niin kuin ihan semmoista old school tavaraa, että sitä ei ole niin kuin millään tiatsikoilla tehty eikä mitään sämpläyssydeemiä, että ihan raakaa duunia vaan ja sillä lailla. Kyllä. Joo, kautta. Voiton kautta, kyllä. Soiton. Toivottavasti myös voiton kautta. Kyllä. Kyllä, kyllä. Niin, näinpä. Joo, mä tuossa tsekkailinkin, että tosiaan Anssi Kippo on teidän tämä levyn tuottanut ja analogisesti äänittänyt, niin miksi tähän niin kuin sitten päädyttiin? Se tuntui kaikista luontevimmalta. Anssi sai jotenkin me heräämään niin kuin takaisin siihen touhuun, että millaisen niin kuin pitäisi. Saadaan niin kuin kuulostaa itsemme juurikin itseltämme. Et millaisen nyt selittäisi? Ja sitten mun lauluäänikin pääsee oikeuksiin. Joo, ei se niin kuin kuulosta, ei sitä oikeastaan voi verrata niin kuin tavallaan sitten loppujen lopuksi mihinkään muuhun, että oltaisiin jotain copycatteja jostain vaan. Niin tuota se oma juttu esiin sieltä. Niin ja senhän on Anssi sitten kaivoi meistä esiin. Kyllä. Se vaan niin kuin tarvii kuunnella. Jos minä oikein muut vaihtari. Kyllä, kyllä. No mainittekin niistä näistä teidän esikuvista, niin mitkä niin kuin Serpicon esikuvi on ollut? Oma tämmöinen veikkaus olisi, että Motorhead voisi olla yksi. No se on aika kova ja aika fiksu mies. Ei vaan pelkkä hattuterinne täällä päin.
Semmoisia omatiekulkijoita, just me digataan ihan sikan semmoisia, just esimerkiksi, no Motorhead on hyvä esimerkki, sitten on David Bowie ja Alice Cooper ja Led Zeppelin ja mitä näitä sitten kaikki on. Sitten on myös 1950-luvut ihan Chuck Berry ja Little Richardin, Ysäri, Black Metallibändi, siis kaikkia tämmöistä. Aivan. Elikkä niin kuin, joo. Ominta keisiä idoleina. Joo, eli siis laajalla skaalalla, ei ole vaan siis yhtä. Laajalla skaalalla. No niin, kyllä. Eli tota, siinä on, tota, sä oot rumpali ja sitten laulajan siinä kanssa, niin ketäs kaikkea muuta tässä teidän yhtyessä on? Meillä on kitarassa Snage G:llä ja tota, sitten bassossa Matt G. Basisti just vaihtui viime kesän. Aivan. Nyt ollaan ajettu Mattiin sit sisään. Joo, Mattiin ollaan työstetty. Mutta tota noin, Andyhän soittaa, se meidän edellinen basisti, niin sehän soittaa tästä The Chosen Four-albumilla. Aivan. Kiitos Andylle siitä, että teki loppuun saakka hommas. Andylle terveisiä. Yes. We love you. Mahtavaa. No tota, tämä Chosen Four-levy, Niin se on nytten ulkona, ainakin niin kuin suoratoistopalveluissa. Se oli ilmeisesti myös CD-nä. Oliko tota vinyyliversioita tulossa myös? Vinyyli tulee myöhemmin tänä vuonna, ja sitten todennäköisesti jossain vaiheessa tulee kasettimasterikin vielä, tai kasetti siis, C-kasetti. Nice. Koska se on täysin analogisesti jäänitetty, niin paras soundi tulee C-kasetista sitten loppujen lopuksi. Levy pääsee oikein. Kyllä. Kyllä. Ja tähän väliin myös on niin kuin pakko siis kysyä, että missä te nyt tarkalleen ottaen olette? Tuo on, niin kuin, tuo on teidän miljoon puolesta, voisi luulla, että joku baari, mutta onko tämä nyt joku, kenties sitten joku oma treenikämppä vai mikä on tämä? Tämä tota noin, meikäläisen, tai ei se meikäläisen ole, mutta on osa, tai mukana tämmöisessä, meillä on tämmöinen jenkkiautotalli. Okay. Tämä tota noin, niin meidän semmoinen oma oleskelutila. Baari. Sitä varten täällä on vähän kaikkea tämmöistä krääsää. Joo, kyllä. Erittäin tommoinen rock and roll ja amerikkahenkinen on kyllä siellä tämä fiilis. Kyllä. Yeah. No tota, tässä nyt mainittiinkin, tota, että basisti on taas vaihtunut. Ja mä tuossa itse vähän lukasinkin tätä teidän historiikkia. Niin 2005 on bändi saanut alkunsa, niin miten sitten itse niin kuin sen kiteyttäisitte tämän historian, niin ilmeisesti siellä on niin kuin näitä jäsenvaihdoksia aikaisemminkin ollut. Joo, vaikeuksien kautta voittoa. Soittaa. Mikä soittaa? Niin. Alkuperäisiä bändis niin kuin jäseni jo enää Vedour ja sitten Snake. Ja sitten tota, alkuperäiset edelliset jäsenet, Sinkkosen Turo, joka muuten tekee hyvää kebappia nykyään Porissa, Turos Heavy Kebab, käykää siellä. Ja sitten vanha rumpali tuo Kakon Jaakko. Ne on niin kuin alkuperäisiä tyyppejä. Ja sen jälkeen sitten 2008, kun mä tulin mukaan keimeihin väliaikaisen rumpalin, mä oon vieläkin väliaikaisen rumpali, ja tota noin, niin sitten tuli Andy tuli passoon, eikö vaan? Ja Kimmo oli. Ja sitten Kimmo oli ennen sitä. Ai niin joo, sitten oli Hautamäen Kimmo, en mä tiedä, muistaaksä semmoista bändiä kuin Rendezvous? Musta tuntuu, että on nimeä on törmännyt kyllä. Joo, Kimmo soitti siinä kitaraa silloin. Se tuli sieltä sitten meille. Joo, ja sitten kun hän tuli, niin jossain vaiheessa Tura häippäsi ja Andy tuli tilalla. Sen jälkeen Kimmo jäi pois ja nyt ollaan tässä. Niin. No mikä se on niin kuin nyt tuota fiilis tästä nykyisestä kokoonpanosta, että onko nyt niin kuin vahvin, väkevin kokoonpano, millä lähtee rock'n'rollin missiota maailmalle esittää? Se tuntuu. Toimiiko junan vessa? Joo. Veera julistettiin. No luotiin junan. Kyllä, kyllä. Mites tota, onko teillä nyt ollut keikkaa? Mä näkin katsoin, että oliko se Porispere, oliko se ollut jo vai onko se nyt tulossa? Onko miten muuten tässä nyt? Se oli viime vuonna.
Se oli viime vuonna se Forsbergen. No niin, mä en katsonut sitten vuosilukua niin tarkkaan teidän nettisivuilta, mutta ei kyllä. Se niin tarkkaan. Ei se ei, mitään, kato, kun meillä alkoi toi levyprokkis tuossa 2019, kun se Anssi saatiin innostua meikäläisistä, niin toi, sittenhän oli sitä korona-aika, alkoi tulee päälle. Näinhän sitten se me käytettiin se aika hyväkseen ja tota, alettiin vääntää musaa ja haettiin sitä levytyssopimusta YM. Ja sitten toi levyprokkiksen kanssa, kun sitä siirrettiin sitä julkaisuukin 2-3 kertaa. Okei. Okay. Muuten niin kuin aikataulullisesti ja tuon korona takia, niin toi, me ollaan niin kuin siitä asti tehty duunia koko ajan ja käyty vetää se yksi keikka siinä Forsbergessä. Ja nyt sitten tulee pari keikkaa Suomeen, yksi syyskuus. Mut sitä, on se lokakuussa, anteeksi. Joo. Ei, niitä ei ole vielä julkaistu missään, eikä toisteissa on vielä julkaista kuulemma. Toinen tota noin, on tuossa Raumalla, ja ollaan 69 kanssa siellä soittelemaan. Tämä ilmoitetaan sitten myöhemmin jossain vaiheessa. No niin. Jos tulee lähelle, niin täytyy sitten tulla teikäläisiä morottaa ja tsekkaamaan meininkiä. Ehdottomasti. Tuo ihmeessä vaan, kato, kun meillä on semmoinen, just juttelin tuo managerin kanssa eilen, niin toi oli semmoinen jydeemi, että kun me ollaan nyt tekemässä uusia biisejä jo seuraava albumia varten, ja työstetään tuossa Anssin kanssa niin kuin esituotantoa, niin me todennäköisesti käytetään nyt tätä loppuvuotta sitten niihin, että tässä ei ihan hirveästi tule Suomeen enää loppuvuoteen keikkaa. Että meillä olisi niin kuin, aivan, lähettäisiin tuon maailmansuuntaan sitten. Aivan. Eli onko siis onko tarkoitus lähteä niin kuin siis tuonne niin kuin ihan Eurooppaan vai kenties pidemmällekin ensi vuonna? No, kyllä. Ihan kumpaa vaan, kun tuossa oli niin kuin aluksi keikkatarjousta tuonne Etelä-Amerikkaankin ihan tämmöisten nimityyppien kanssa. Esimerkiksi Geoff Tate, niin kuin tarjottiin lämpäriksi meitä sille. Etelä-Amerikan kiertueille Symfoni XL, mutta kun meillä ei ollut passeja kunnossa eikä mitään, sitten tämä hulipulimeininki täällä, mäkin sain vasta nyt käytyy niin kuin tämä passirundi niin kuin tunnistautumisen. Mä kävin jo helmikuussa niin kuin kuvaamassa systeemit ja tälleen näin, että ne siirtyi sitä varten. Ja Lontooseen tarjottiin Boston Music Roomilta John Corabille lämpärisysteemiä, mutta sekin oli vähän siinä ja siinä, ja se olisi ollut akustinen keikka, niin se ei ollut oikein semmoinen, mutta tämän tyylisen juttu toivottavasti tulos lisää, mihin päästäisiin lähteä. Niin, ja managerille ja keikkamyyjälle terveisiin, että nyt kaikilla passit. Ollaan valmiit lähteä. Joo. Minne vaan. No mikä se olisi teidän niin kuin molempien semmoinen dream come true -keikka sitten siellä tulevaisuudessa lähempänä tai kauempana, että mitä niin kuin haluaisi nähdä, että toteutuisi? Kai, se on joku Wembley on. Se on vähän sama kuin siinä Inets TV, soittakaa Paranoidin haastattelussa, niin mä sanoin, että Whisky ja Go-Go olisi semmoinen meikäläisen unelmien täyttymys, mutta myöskin olisi toi Vakke, niin olisi ihan kiva, kun siinä pääsisi johonkin pikkulavalle joskus vetää jotain. Se olisi ihan helvetin hieno. Se olisi kyllä kova. Kunhan vaan ei tarvi missään pizzeria antakin soittaa. Niin. Niin. Mutta sitten saa syödä pizzaa. Kyllä. Kyllä. Kyllä niitäkin täytyy tehdä, ja me ollaan tehty. Joo. Niin. Ei me niinku nirso jo. Et kyllä me niinku duunia halutaan tehdä. Kyllä. Ja tuossa vähänkin tulikin sitä nyt seuraa lähitulevaisuuden suunnitelmia, mutta mikä nyt on tavallaan nyt sitten se konkreettinen seuraava asia, mikä niinku teillä nyt, onko se nyt niinku nimenomaan se levyn, tulevan levyn valmistelu, mihin nyt sitten bändi keskittyy? Joo, se on niinku pääasiassa sitä. Ja sitten koitetaan Sarsin seuraavan levyn niinku julkaisia, joka olisi sitten hieman matkaa isompi. Eli oliko se nyt tämän nykyisen Lafkan kanssa, niin oliko se ollut niin kuin nyt vaan siis tämä yhden levyn diili? Että se oli tähän. Joo, se oli ainoastaan vaan tälle levylle. Aivan. Kyllä.
Joo, selvät on sävelet niin kuin nyt jatkoa ajatellen, mutta nyt mua niin kuin varsinkin kiinnostaa varsinkin tämä teidän bändin nimi Serpiko. Eli mistä tämä on kaivettu? Kun itse yritin tehdä tuossa vähän tutkimusta, niin sieltä löytyi muuan 70-luvun alun Al Pacino-leffa, mikä ilmeisesti tosi tapahtumiin perustuu, niin onko nyt osuttu oikeaan vai? Joo, sillä hän on Orbisoni sanos. Baby, you got it. Se on me alkuperäisen rumpali keksimä nimi, kun se oli kauhea leffafrikki. Niin, tai on varmaan vieläkin. Eipä sitten lähdetty muuttelemaan sitä enää missään vaiheessa, kun kyllä me nyt vähän ollaan nimeä saatu jossain määrin ehkä. Niin se olisi typerää vaihtaa sen nimi enää. Kyllä. Onko teillä kummallakaan mitään henkilökohtaista suhdetta tähän elokuvaan tai Al Pacinoon tai leffoihin ylipäätänsä? No parrat on ihan jees. Kyllä aika siistit viikset. Joo, ja tavallaan siinä on ihan hauskaa, kun toi nykypäivä musiikki, tuotanto ja toi business on semmoista korruptoitunut paskaa, niin me ollaan vähän niin kuin niitä, mä en sano sanoa mitään poliiseita, mutta me ollaan niin sellaisia omatiekulkijoita, jotka halutaan pitää niin kuin hommat rehellisesti niin kuin hanskassa. Ja tehdä sitä, miltä meistä tuntuu. Takapihan poliiseja. Niin, backyard coppers. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Joo. Pikkuhiljaa aletaan olla niin kuin loppufinaalissa, niin tässä vaiheessa mä voisin kysyä, kun te olette Porista, niin mä haluaisin kysyä, että miten teille, olette sitten nähnyt näitä, mikä se on tämä Porisuhdeneuvoja videoita, mitä nyt tuolla somessa joo, on pyörinyt. Joo, se on meidän vanha kaveri. Niin, no niin. Mä haluankin sitten, se on nyt kanssa itseäkin vähän niin kuin nyt kutkutellut tässä, että ne on saanut somessa paljon näkyvyyttä, niin miten te kiteyttäisitte, mitä on porilaisuus? Yhden lauseen. Mennyt vittuun siitä. Onko tämä myös se asenne, mikä teidän musiikkiin sitten tulee, että menkää sen vittuun siitä? No, se riippuu biisistä. Yleensä meillä on sillä lailla, että tunnu vittu tän sieltä. Et se on joko tai push and pull. Kyllä. Meillä on niinku semmoinen asenne, että pitää olla hauskaa. Ja pitää tuntua hyvältä se touhu. Ja antaa kaikki. No niin, mahtavaa. Joo, sitten tähän loppuun vielä, tai niin kuin lähes loppuun. Tämä on mun itse lanseeraama tällainen Circle of the Tyrants, juttu, missä mä haluan tällaista niin kuin positiivisuutta tonne eetteriin niin kuin jakaa, kun on näitä esimerkkejä, esimerkiksi Case and Point, Lemmykilmister, kun kuoli, niin sitten tavallaan sen jälkeen, kun joku mestari on kuollut, niin sen jälkeen jengi on sellainen, että no oli se ihan hyvä jätkä ja tällainen. Niin mä haluan tavallaan nyt tuoda sitä, että annetaan shoutoutteja ja niin kuin propseja ja terveisiä ja mainetta ja kunniaa ihmisille, ketkä vielä tänä päivänä on elossa joillekin teidän sankareille, niin idoleille. Tai muille ystäville, niin keille sitten haluaisitte antaa tällä hetkellä vielä? Itse asiassa sellaiselle ihmiselle, joka menehtyi tänään, eli Jussi Hakulinen, suurmestari musiikissa ja säveltämisessä ja sanottamisessa ja kaikessa, mitä hän teki musiikin saralla. Ja oli aina semmoinen tsemppaaja ja aina kun me nähtiin, niin hän piti mua sillä lailla, että ollaan ihan saman linjalla niin säveltäjän ja sanottajan, vaikka hän olikin paljon isompi. Terveisiä Jussille. Sitten haluan sanoa tuolla Sami Jaffala, helvetin hyvä äijä. Päästiin tutustumaan Samiin silloin 2010 ehkä. Matt Juana Keikaa päästi niitä lämppäriksi silloin, ja jumalauta New Yorkin poitsut roudas meikäläisen rummut. Mä en edes kerännyt sanoa mitään, kun me roudasta, ja sanoin, että you need some help? Mä sanoin, I'm all right, ja ne oli roudannut. Ja sitten
Päästiin myös sitten Michael Monroe lämpäriksi silloin Pori Kirjuriluodolla oli Motorock Show 2015 about, niin siellä Sami muisti vielä meikäläisen ja me bändi ja hengailtiin siellä yhdessä ja käytiin ottaa yleisö edes kuvia ym. Tällaista näin, että hän on hyvin sydämellinen ja mukava ihminen, että terveisiin Samille, mä fanin tähän sikana Hanoi Roksiin muutenkin, on pienestä asti fanittanut, ja Michael Monroe helvetin hyvää, ja kaikki tyypit siinä bändissä. Itse asiassa Nasty Suicidekin oli sulla paikkaamassa Steve Contesia, ja se tuli omalla Opelilla siihen, ja tuli seisoskelemaan meikalle siihen, että morjens, mitä jätkät, mutta että mitä vittu, jumalauta, meikäläisen yksi nuoruuden idolista siinä. Terve, terve. Mä on vähän käsi kipeä, se on tietysti tämmöinen lasta tässä näin, kyllä mä pystyn vetämään silti. Niille. Kyllä, niillä, jotka on ihan ihmisiä kanssa. Kyllä, ja aitoja. Mm. Kyllä, kyllä. Kyllä. Sitten ei muuta kuin vielä näitä, mitkä on teidän nämä terveiset Metalliluolan lukijoille, että katselijoille, tämän videon katselijoille, niin mitäs haluatte terveisiä lähettää? Tutustukaa levyyn, rakastukaa. Yeah, the rock and roll is not dead. Keep that in your mind. Nice. Kyllä. Sen ensiksi tutustutaan ja sen jälkeen vasta rakastutaan. Yeah. No näinhän se on. Yleensä siinä järjestyksessä. Kyllä, kyllä. Nice. Ei mitään. Hei, kiitos molemmille teille tästä haastattelusta. Nähdään sitten keikoilla ja pyöritellään levyä. Yes. Kiitoksia sulle. Kiitos. Kiitos. Heippa. Sammara. Siinä oli Serpikon haastattelu, ei muuta kuin erittäin hyvää jatkoa koko bändille. Ei muuta kuin levy Chosen Four haltuun, kuunteluun, tutustumaan siihen ja rakastumaan siihen. Keikolla sitten nähdään. Jos pidit tästä videosta, niin paina täältä tykkään nappulaa sekä ala seuraamaan Metalliluolaa, jotta tiedät, koska tulee taas seuraavaan videohaastatteluja tai muuta videomateriaalia tänne meidän YouTube-kanavallemme. Ei mitään. Jatketaan tästä. Moro!